No niin, tervetuloa tänne pieneen yksityistilaisuuteen, kun kirkko nyt kulkee vähän jälkijunassa näistä uusista valtioista ja sähköisistä medioista, niin minäpä nyt pidän semmoisen pienen täsmäsaarnan meidän omalle YouTube-aktivistillemme Niilo 22. Mitä vittua tää nyt meinaa? Rohkea veto tänä aamuna, Niilo, tulla eteemme ja kertoa näistä peloistasi, koska nehän monta kertaa ahdistavat ja haittaavat ihmisen niin kuin elämää ja kulkemista täällä maan päällä. Vaikka Jeesus täällä maan päällä tuli ihan juuri vaan meitä varten tänne palvelemaan ja elämään meidän vuoksemme, niin hän monta kertaa kertoo, että ei ole mitään syytä aihetta pelkoihin ja ne on täysin turhia. Mutta se on hyvä, Niilo, että sinä kuitenkin tulit rohkeasti meitä vastaan ja kerroit näistä peloistasi, mitkä sinua haittaavat. Ja nyt jos se parran ja karvojen kasvu on kovasti saanut sinut vanhemmaksi ja rohkeammaksi, ja ole sen takia sitten näitä viiksikarvojasi kehdannut ajella. Minä sinua, Niilo, toivottaisin tervetulleeksi tänne kirkkoon, sillä oikeasti se, mitä täältä suusta tulee, niin siinä on suurempi vaara ja pelko, että jos sieltä jotain semmoisia törkysanoja tai kansalaisten tai toisten kanssakulkijoiden taakkaa tavallaan niin kuin kasvattaa, niin semmoiset sanat, ne on paljon vaarallisempia kuin yksikään partakarva. Ja ihan varmasti, kun sinä seuraavan kerran lähdet sinne ulos tai paikkaan, jos sinä olet näitä partakarvoja ajatellut, niin siellä kun sinä alat puhumaan ihmisten kanssa, niin sinä koet todeksi tämän asian, että niillä karvoilla ja ihmisen ulkonäöllä ei todellakaan ole mitään merkitystä, vaan mitä vittua tää nyt meinaa? Se, mitä sinä kanssa ihmisillesi haluat kertoa ja puhella. Ja eivätkä nekään taidot niin kuin ihan hetkessä tule, että jos ei tänään ihan tunnu siltä, että on paras hetki avata suunsa, niin ei se mitään, Niilo. Sinä voit ihan hyvin odotella ja kypsytellä niitä ajatuksia, ja kun sitten sinulla on jotakin sanottavaa, niin voit tulla ihan tänne nolaamaan itsesi tai keräämään niitä glorioita. Se ei ole ihmisten päätäntävallassa, vaan korkeammat voimat niitä asioita oikeasti päättävät. Ja jos sinä olet jonkun unen vaikka nähnyt, niin niistäkin kannattaa tulla avautumaan, sillä minäpä voisin kertoa sinulle yhden unen. Aha, näin ikävästi. Tämä puhe nyt sitten jatkuu tuolla ulkopuolella, kun ei tätä Herran temppeliä annettukaan käyttää ihmisten kannustamiseen. Vedä homo käteen. Nauhoitusaikaa kamerassa olla montaa minuuttia enempää. No olisi täällä ollut vielä pari minuuttia.